kyseessä. Ja tämähän alkaa jo huolestuttaa saman tien. No, katsotaan. Siis tää on ihan ensimmäinen kerta, kun mä tätä pelaan, että... Sen, että mitä YouTubessa on tullut katsottua, niin se on ainut, mitä pelistä varsinaisesti tiedän. Ja taas puolella sitä mun hippeä, tää vissiin mettäis vipeltä ja kone tulee alas, sen verran mä tiedän tästä. Joo. Että lentokoneessa. Aika jännä kone, kun ihan täysin. No ei nyt ihan tyhjä. Voi vittu. Nää muuta paikkaa, mulla on vittu yksi pikkuskidi vieressä. Paskilento ikinä. Okei, okay, todellakin paskilento ikinä. Jääkö mä pikkuskidi vieressä ja... Tätä mennään saatana alas. Ei kyllä. Ei. Mä oon pahasin täällä kyseessä. Joo. Tästä valitetaan lentoyhtiölle. Aha. Joo, niin kuin sanottu, puoli ostamme hippeä. Ja leijuvia matkalaukkuja. Hienoa. Okei. Sen puolella on ihan hyvän näköistä. No et heti ensimmäisessä pitäis olla nälkä. Oh, health, no energy. Hungry. Aha. Joku sama teo vittu nälkä ku... Aina tulee nälkä ku tippuu lentokoneella, selvä. Lisää safkaa. Jos helvetti, että... Pillereitä kivoja. Ei yhtään masenna niin paljon enää kuin just äsken. Muuten vaan. Aha. Nää olet katottu jo. No voi vittu. Valkoihana ei muuja tällä sarja, silläkin osaa jotain kirvesmahassa. Ei, terve. Niin kuin just sanottu, leijuvia matkaarikkuja. Jes. No. Pillereitä. Aha. Just. Okei, nyt. Sanoisin, että pikkasen vaatii vielä kehittämistä tämän kohtaan ainakin, jos ei muuta. No taas, mitä täältä löytyy. Jei, kiviä. Matkalla kun käsin. No ei mua haittaa, mä veepään se skidi, saatana helvetti. Ah, niin, tää helvettiä tällä pitäis ne lekuanille heitellä saatana pallo, vai ne on pupujusseille. Ei jumalauta. Tätäs vaihtaa asetta. Ei. Tällä, no, ihan sama. Nolla palloilla ettei kuitenkaan mitään. Sen verran ympäri. Vittu, tuu tänne sieltä sanomaan. Keppi. Kepeillä ja kivillä tapella hyvä. Joo, saatana lento, kun... Pupuissa ja Zero Fox kive, vittu. Lentokone tippuu viereen, ei kiinnosta. Lekkuaine on sultuma. Sen verran mä mietin noita kun nappasee. Niistä saa sapuskaa ja... Jotain panssarointeet ja mitä helvettiä, niin mä ainakin ymmärrän mikä helvetti sun ongelmas on. Mistähän toikin pitäis pestä pois?
tai jossain jortsuu sit niinku vieressä. Siinä vois tässä kesä samalla. Lisää randomet elukoita. No niin, sä lähet sit mun matkaa. No älä käy nyt juosku mihinkään. Käy nyt perkele juosku. Tänne sieltä. Vittu, menkää sitten. En ois halunnutkaan. Otetaan nyt yksi kivikin. Onks tää jossain... Tuossa on joku matkalaukku. Se oli siellä mitä vaan, ei kiinnostaa. Luottokortit aina kelpaa, eiku mitä? No niin. Viinapulloja sopivasti. Tänäkin jotain sinne päin. Mitäs muuta meillä löytyy? Okei, peetä. Joo. Step 2. Kaiken näköistä. En mä varmaan selviä noin pitkälle. Se täällä voi... Vittu, mä pesen itteni. Menee vaikeeks. Noin. Tuli hyvä. Näisää mustia. Mustanmarja paha. Mitä? Selvä. Okei. Keli muuttuu niinku tällee kytkimestä painamalla. Joo. Lisää kiviä. Ei, hetkinen, tässä on lampi. Ha, kala. Ei vittu, mä en tuimaa halua, ku... No, tietysti joo. Uiminen tietysti on aina hyvä juttu. On mukaan tää perine. Meret poistaa vähän spooki tää metsä vaan. Ei paljon onneksi. No niin, tänne se... Mikä vittu toi ääni? No ei helvetti, näin on vaikea. No. Se nyt pysyy paikalla. Ei sitten. Tulee tollanen. Vittu tehokasta, kun on kirves jo valmiiksi. Boos. Sword. Mä sanoin sit boosista.
Okei, elikkä nyt sitten pitäis kehitellä jonkun asteista suojapaikka. Okei, mikään olisi hyvä paikka. No, tuossa olisi ainakin vettä, siinä on visuja. Aina ihan kuin matkalaukku. Hino. Niin on periaatteessa. Pistetään tokkuneen kylkeet, jos sattuu pelastusjoukot sattumaan paikalle. No, tosin tänne saattaa tulla jotain muitakin vähän ennen sitä, mutta kyllä nyt tänne yks saatana zombi. Ei ku vittu vika peli saa. Siis tämä kannibaaliporukka saadaan hoideltua. Missähän se koneen etupää mahtaa olla? Varmaan tuolla menosuunnassa, eikö tulosuunnassa. Katsotaanpas, jos saataisiin jotain. Noin, ja click the place. Ei tää nyt hirveästi kyllä lagikka tää peli. Ai vittu se. No säätila kyllä vaihtuu helvetin. Aha, mä tää osaa hyppiäkin. Lätkästään nyt sit siihen. Lätkästään sitten siihen. Ei kyllä. No. Ei. Ei näin. Onks tää jossain tikkuja oli se? Kiviä löytyy niin perkeleekseen. No se on tikku. Toinen tikku. Tikkuja on nyt riittämiin. Sitten tällainen puunuri. No ihan siistin näköistä. Aha. Että niinku... Jaa. Aha. Jät. Sillä tavalla. No. Okei. No joo. Jos en nyt sano yhtään mitään tohon. Saattaa tulla pelikehittäjille vähän paha mieli. Toisaalta ihan korjattavassa oleva homma. Ei tässä luultaisi kauaa kestä, että saavat korjattua tämän pienoisen probleeman äänien kanssa. Eli tarvitaan vielä muutama lisäpistettä tosta nyt vaikka toi nurinne. Aika helvetin nopeasti toi puu menee poikki, vaikka ne on helvetin isoja tällaiset kartanan nysäkirveellä. No. No nyt se väsähti. Joo, low energy. Katsotaan, mitäs meillä olisi täällä. Piristäviä aineita. Boos. Lauas. Ja että vähentää energiaa, okei. Okay. Restores energia. Kuinka paljon tällainen yksi? Nämä on aika paljon. Pieni laakiminen. Saattaa varsinaisessa mielessä olla koneestakin kiinni tietysti. Se pois suljet tuolla. Onhan se sitten niinku maahan vaihteeksi. Lento- ja tukinkappaleita. Hienoa. Mitkä menee toisesta puusta läpi. Tämä on hyvä. Helveti. Ja sitten itse ei pääse läpi. No niin. Vielä parempi.
Se oli nopee se. Siis helvetissä tällainen. Loputtuukin kappaleet on. Varappas nyt vaikka tähän näin. Missä se nyt on? Mikäs mä sen tähän just? Tässä viidua. Et niinku... Näin. Vielä yks sun tukin sirppale. Chippale. Missäs tää on? Kyllä noin käsittääkseni pitäis aina... Se oma laskupää pitää paikkana, niin 4 pitäis antaa joka kerta, mut... Joo. Jäs tuolla kimmeltä. Hienoa, kivi. Tikku. Aina tarvitaan tikkuja. No, haistakaa sitten itse. Haistakaa ihan itse. Ympäristö vaikuttuu tossa. Aha. Että näin päin tällä kertaa. Että näin ihan vaihteeksi. Maa. Zoom out. Kaverikin pitää harjoittaa sen lujaa, että on iso tukki olkapäällä. Niin ja sitten mihin... Nyt jos... Sovitaan, että sä pysyt siinä. Mitäs sitten rakennettais? Katsotaan, ihan se alkaa tulla pimeänä, se olisi varmaan sitten niin tota... Nutskin paikka. Mä sit tohonin meidän mökkiä se sit tulee. Mun turrella toi kone palaa vaan. Muuten hyvä. Mitä helvetin lehtiä, mistähän noitakin se? Joku. Niin siis... Okei. Okay. Olisiko joku kertoo mistä Twitchistä noita... Lehtiä nyt. Monta lehtiä mä... Joo joo. Mitäs tää oli? Aha, että kanipomppi vittu. Joo.
Tähän ei tietenkään voi tos tolleen niinku napsasta. Tein nyt olisi jotenkin... Jotenkin näin puskiin liittyvää tää homma sanoisin. Vahvasti epäilisin ainakin. Oo. Olin aivan oikeassa. Tää on nyt tikkujakin sitten samalla. Tää tuo tukki vähän lämmä sitten se. Saattaa näin juoksikin karkkua. Tää on vitu pupu just täällä. Raw fish. What? Mitä vittua? Sitten vaan vaahto karkkeja pitämään hauska. Ajattelin, että pitää niinku ruokkia tätä tulta. No sehän on ainakin aivan olosta. Mitäs vittua? Cook. Okei. Tää on hyvä vittu pupu just vaan vittu piipittää vieressä. Mikäs tässä on ollessa? Mitä vittu? Aijaa. Mä vittu tules? Ei helvetti. Jätkä on ihan liäkes. Okei. Mis saat? Tipu, tule tänne. Älä mene karku. Tule tänne. Tänne näin. Vittu tänne sä. No. Vittu. No, se on saat. Tänään tiput teille. No. Vittu on tosissas. Nyt mä sain. Mitään siitä ei saa. Hienoa. Mikä helvetin takia... Täällä CD-telkkäreet näkyy olevina. No joo. Kivi. Hihi. Mulla onkin eniten kiviä. Mitäs sitten? Tuo jätkä on vieläkin veressä. Joo. Katsotaan taas. Aha, minkä takia mä tuota rakentanut ihan saman tein niinku. Aika viksuu. Joo, tällaisen muusi. Näetkö sitä ihan... Varmuuden välttämiseksi toho. Tikkuja löytyy tää... Mitä vittu? Mistä tää nyt tää laukkuja nyt oikein tulee? Mä en mä valita kyllä sinänsä. Puutarhaja. Vittu mä mihinkään lähettää, että sä et tarvi mitään pelasta. Että ne on soittana vaan takaisin jonnekin, mistä vittu ne on tullu nää. Hipit sit kun niitä jossain vaiheessa... Sit kun niitä ilmestyy, on aika jännä kun niitä ei ole vielä tullu. Kuvittelis nyt, että... Oi se.
Ja onpa tullut vähän juttu sille, mutta ei näy. Ei näy kanipaaleja. Wash it off. Kuka mitäs vittu se nyt pitäis niinku pestä itse tässä? Aha. Joo, että tällainenkin löytyy. Eiköhän tästä rakennettu jotain. Mikä helvetin tikku tää nyt sit on? Ahaa. Aaa, onks tää nyt sit niinku et... Ah, et ei niinku samaan aikaan voi... Miten vittu tää sihti käytännössä toimii? Vittu kalamestari. Fisu, fisu, fisu. Tule fisu tänne, mä suon syö. Paljon. Äikä pysty. Ei fisu. Jaksa sätä. Onks se annettu perässä? Haha, kani, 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 kani. No, voi vittu tät sihtii. Hei, no ihan oikeesti vittu. Mit? No, meinaatko nyt ihan oikeesti, että no, nyt? Okei. No. Ei sit vissi enää. Miten tässä vaihdetaan tätä? Haluaisin nyt niinku tuon. No niin. Miten tämä niinku toimii? Standing fire. Laitetaan tolla, että on ihan varmana vettä palo syttyy. Samalla otetaan vähän lehtiä lisää tästä. Mikä toi oli? Mikä vittu? Apua. Jää. On varmaan omia. Mit... Jumalauta on... Iso hämähäkiset. Jumala. Mitä saatana taranteloja täälläkin asuu? No ei he... Miten ne... En mä sitä saatan... Okei. Okay. Hmm.
These graphics are so solid. Joo, vittu, kaikki lentää läpi. Hienoa. Nyt kyllä vähän tulta pesään. Noin, tämä paska nyt ei enää suostu yhteistyötä tehdä tällä firepitti, niin saadaan niinku... Tää on vielä tuo edellisen päälle, niin on hyvä pojat sille. Noin. Aha. Niinku... Se on siistiä, se voit sytytellä notskeja, mitkä olis valmiita vielä. Right. Eihän siinä sitten sen ihmeellisempää. Mitä keppeä? Mistä näitä keppeä tulee? Mä nyt tukia haluan. Aha, noni. Dirty! Nyt on hyvä. Tässä muutama pystytään rakentamaan täällä. Tästä tulee kohta sellaiset vitu multikaupunki, että joo. Hunting shelter. The lock cabin. mitä muuta meiltä löytyy? Store, okei. No itseasiassa log holder ei oo mikään huono idea. Se voi ratkaista niinku... Mä niinku... Tänne metsän siimekseen. Näitä keppejä tulee. Tai senttejä, miten vittu. Saaks tästäkin niinku... Ei se. Täällä on niinku... Kunnon puskaa. Muuten ei tuu mitään. Lähtee kävelemään tuonne metikkä, tulee vittu kannabisviljelmään vastaan. Kolumbialaisia siellä pellut tänään. Jaa, että mä sit tippunu kyllä ihan. Jaa. Kaveri alkaa väsyttää. Aha. Cold and wet. Tuleeks kane mun saatana? Vittu näitä kaneja. Jumalautta. Mä mistä? Mä oon taskulampukin josta. Siisti. Oho. Oho. Mites? No vittu legua nyt. Eikä... Koko ero. Mielestäni mä sitten kyllä... No joo. En lähde. No voi perkele mä nyt näitä. Eikä tää notski-homma nyt menee niinku käytännössä. No jaa. Kerro suuni. Ei se mitään. Se toimii just niinku suunniteltu. Vittu nykyaikaisia laitteita. Sillä vittu pusikkaa. Tämä on hyvä. Vittu low energy. No vittu kohta syön joo joo. Mä en niinku joku eksän vittu. Katsotaan sitä. No niin, otetaan nyt sitä. Snacksit.
Too bad. Nyt satana miekki. Stoppaa nyt siihen. Et muuta varmaan yöksä sinne vittu mäkin alas. Saakee... No voi jumalauta näitä tukkia. Missä mun tukkiholsteri? Miten helvetti... Siis... Miten vit... Helvetti hieno rakentaa tällä, onks tästä niinku mitään hyötyä? Miten tää laitetaan yhtään mitään? Vitu hieno tukkiholsteri, no niin. Ei siis sit ihmeitä. Tukkiholsteri, mikä pitää tukea. Hyvä. Ehkä kertoo vähän, että tämä voisi olla vielä vähän vaiheessa. No se mitä. Haa. Syön sun. Niinku se juokset kivien läpi, en pysty syömään sun. Superleguaani. Sitä pystyy. Kävin. Happy birthday trap. No niin. Mitäs sinä lankaa? Mitä minä lankaa tämän? Sinä olet. No, tuo ei paljon tarvi. Deadfall trap. Miten tämä pitäisi... Niinku... Miten tämä pitäisi toimia? Tämä ei... Se ei ole ohjekirjaa. Tosi mieltä ei ohjekirjaa tarvi. Niinku... What? Käytännös mitä vittua? Siis ois niinku... Kiva jos kertois, miten sinä toimit. Noostrap. No ei minulla vittu... Narva. Eikö tämä voisi tehdä puuhun? Miksi tää tarvii tolppaa? Eikö se voisi olla niinku... Vittu vaikka tyli... Tälleen. Ja mikä pointti tässä on? Löytää sen niinku tosta oksasta vaan, niin niinku, eiks tää nyt vittu niinku aja semmonen sama asia. Miksi? Jos nyt, ei vaan, kysy, siis. Eli tämä menee tosta ja... Mikä vittu tämä pointti on? Mitä tällä... Eikö tänne satana kannipalikka näitä satana idiotteja laittaa tällaiseen juokseen? Eli kun ne ite käyttää satana samaa teknologiaa, niin kyllä se... Ei jumala. Pitäisiköhän mennä tehdä tosta sitten niin customi. Customi on hyvä. Customi on todella hyvä. Desensifi. Joo, tämä on hyvä idea. Tehdään näin. Meillä on tässä jo periaatteessa useampi seinä. Vittu ne satan kännipaalit tulee tosta seinästä läpi. Juoksee ihan privaatista lentokoneesta paljon lyövetoa. Laitetaan toho. Sitten laitetaan...
sitten laitetaan. Tarvii 6, tarvii 4. No sovitaan, että ne kännipaalit ei oksettu sitä juukylä siihen, niin... Sitten toi tuki hienosti lämpö tuosta. Otetaan sitten tästä näin ja noin. No helvetin suora ja vino seinä. No se menee 3 erilaisen sisään. Joo, kyllä. Kyllä, erittäin hyvä tämä tämmönen. Ja mihin... Vittuut te tukit luot, että menette seinään. Ei tästä muuten tule yhtään mitään tästä tällaista. Että tässä saa juosta pitkin seiniä, eikö seinät ei saa juosta pois. Tuosta tuo tukki ja sitten tuonne noin kivasti ja sitten tää homma menee kyllä ihan vituiksi, mutta ei se mitään ja... Niin ei siis alempaa voinut, no ei tietenkään voinut alempaa ruveta lyömään poikki ja sitten se kaatuu ihan varmaan tuonne alamäkeen. Oli lyöveto. Eikö se kaatuu toisen puun läpi. Tämä niin tukit lentelee vähän vittu mihin sattuu ja jostain syystä ylös, no joo. Lähtee juoksemaan alamäkeen. Ja olen tukki päässyt vapauteen, minä juoksen karkuun. Loistavaa. Mitä helvettiä? Aha. No, nyt minä sovin joukkoon. Mut kaverit eivät tykkää pahaa. En ole niin valkoihoinen enää. Valkoihoinen ei ole sitten rasismia. Noin, meillä on tuki. Hienoa, että tämä näyttää meidän tukit. Laitetaan 4 tukia, niin ne ei pääse silti yli. Siinä on tuki. Päästäänkö me tästäkin läpi. Voi vittu hyvät seinät. Ei näin. Ei näin lapset. Näin ei tehdä seinää. Eikä hakata puuta. Tulemme aina ohi. Mustat kädet lyövät punaisella kirveellä, pikkukirveellä. Nämä 2 kuuta yhtä aikaa. Siistiä. Timperiin maa tonne ihan just niin vikasuuntaan. Niin kuin minä sen juuri sanoin, niin juokset tonne alamäkeen karkuun. Että voi enää yhtään tukia. Tuossa on tuki. Mitä vit... Okei. Tuossa on. No mitä helppi... En minä nyt sinun käsiparsiasi halunnut nähdä. Ihan ihme. Hihuli. No... Nyt paljon se nyt auttaa varmaan, kun sä huudat ilmaan. Ei näin. Ei ne tyhmät osaa tulla tästä läpi. Tästä ei pääse läpi. Tämä on näkymätön seinä. Tästäkään ne ei osaa mennä läpi. Tästä ne osaa mennä läpi. Ja... Jes. Ei tää kaveri ihan niin tyhmä on, miltä se näyttää. No mistä ne vitosta näitä pupuja tulee lisää? Tässä saattaa nää eläintä tässä ympärillä. Pupupupu. Älä nyt mene. Älä mene sinne koneella. Voi jumalauta. Joku ne kännipaalit ei osaa mennä tosta läpi. No joo. Ai niin, tästä tuli mieleen. Meillä on täällä kalaa ja meillä on liskoja. Restores energy. Mutta katsotaan, onko meidän kivat sapuskat täällä jo valmiina. Niin nämä on sammuneet.
En minä kyllä sinä halunnut sitä nutskia mutta kun... Ei. Mutta käsitytte ihan väärin. Sitten rupeaa tulee lumikki mieleen tästä hommasta. Tässä on... Mitä... Ai niin jo. No voi jumala, että jatkan taas tulossa. No joo joo joo, sä oot tulossa, kyllä tiedät. No voi jumalauta. Aha, tukki. Lisää tukki. Aha, niinku... Just. Kiitin. Tämä on hyvä. Niin siis... Aha. Sillain... No joo. Ei enempää kysymyksiä aiheesta. Sovitaan, että tuo kuuluu asiaan. Sehän kattu ihan varmasti siihen, että ne lähtee ne tukitiet taas ihan omille teille sen, mutta no joo. Aha. Jumalaton loikka. Mä en lähtee tällä kertaa. Se seinä on valmis. Sekin on valmis. Laitetaan sitten... Descensive fall. Se on melkein suorassa. Sillä, että voi vielä tiput tulee taas häiritsemään. Siihen niin. Noin hienosti. Ainakin nää apina tekee peille yli. Ehkä. Kyllä silti kipeä. Joo, tää kyllä ihan aidonoloisesti menettämä homma, mutta eihän se koskaan näissä tällaisissa. Mihin? Helvettiin minun tukkini hävisi. Ai tonne. Tonne se hävisi. Hienoa.
susta niinku ees oo mitään. Selvä. Ihan ite sitten vielä. Aika enää se ennen kuin pääsee läpi. Ei luulis. Ei se menee sinne mettä, ettei se varmaan löydy sieltä. Mettäisi kyllä vahvasti, että kyllä niitä kannibaalien pitäisi olla jo tullut aikoi sitten, mutta ilmeisesti ne on sitten vaan fiiliksen, että Zero Fox Give, vittu koneet tippuu keskelle meitä ja se on varmuna lihaa, niin ei meitä kiinnosta, me ollaan laihiksi. Selvä, olko. Ei sitten, en olisi kyllä vitsi varsinaisesti halunnutkaan, niin tämähän ei jees rakennattele rauhassa. Mä ei vetää vittu Leguania poskeja ja joo. Whatever. Mitä vittu? Okei. Selvä. Noniin. Ihan oikeesti. Nyt katkee. Jaa, totta kai taas pusikkoa päin. Joo, ei niinku. Ei mitään hyötyä. Täydellinen idea. Sitten voisi laittaa All with window. On sitten tietysti aina hyvä nähdä, että mitä tapahtuu. Ja nyt tulee tietysti silleen, että vittu toi on väärinpäin ja tää homma menee ihan viiduiksi. Sitten nyt kaikkia vituttaa ja näin, mut sitä en koskaan tiedä. Ja mihin helvettiin se luvattukin liukuva siellä. Päätti niinku lähtee karkuun taas. Vittu pupufarmi. Lekua nyt jaksentelee vittu seinien läpi ja ne ei jaksentele enää. Vittu vittu tukit juoksee vittu karku. Et juokse enää. Kantottekin. Hei mitä vittu. Aha. Niinku. Aha. Mä otan jotain, niin mä voin ottaa paha kahta asiaa yhtä aikaa. Nyt säättää, sit tulee taas yö. Okei. No joo, ymmärrät, olisi ehkä sinänsä vakava asia. Joo, mä tiedän, sua väsyttää ihan helvetisti.
saa äkkiä vatar. Niin, aha, että niinku tuli yö näin nopeasti. Siisti. Vitu hieno homma. Ei sit niinku yhtään nopeemmin voinu. Niinku, chip. No niin, nyt on yö. Aha. Nyt kerkeetään tänne kamoes kattoo vähän läpi. Mihin? Mhm. No, tää on nyt tänne kerkeen oikein se suunta, jos on muuta. Kaikki eläimet tulee niinku tänne. Varsinkin kerääntyy oikein tänne. No, haistakko olisiko vittu? Mä oon yrittänyt kun syödä sun. Pitää olla tollain mulkku. Oho. Hieno homma. Raw fish. Juu, se onkin sama asia kuin kivi. Miten tää? Oho. Tää niinku seuraa näin ollenkaan, että ei kiinnosta. No ei se mua haittaa. Ihan hyvä juttu. Hyvä juttu, ettei kiinnosta. Ja sitten seuraavaksi. Maailma on sitten niin tota basicki muulia. No periaatteessa. Periaatteessa voisi tehdä. Se on siis joo. Etää tuohon se. Uvi nätisti ja. On se meille. No jaa. Onko se vinossa? Menee 3 remmille sisään vielä. Ei ongelma. Edelleen uhkaa vielä harkku. Lomata kalaukkuja nojaa. Ajat niinku tikkuja. Voi vittu mä. Tässä on sit puu. Kunnon puu. Iso puu. Ai joo, että on kylmää. Joo. No niin, no tää on tää. Notskin muutenkin vähän sammumaan. Ei minkä takia tää nyt pitää olla 2 notskin samassa. Ei vittu. Tyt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 
inventory. Pistetään skrillateen. Vähän lizardia. Silti jostain sit se menee aina sinne alempaa. Ah, nyt kaveri ei kiinnosta vittuakaan. Eikä sua. Eikä niinku mitä vittua. Ei sua aika kiinnosta. Okei, mitäs puuta mulle hakkaamus? Mä oon tää ei vielä unohtaa tätä. Mun päälle. Aha, toi niinku sammuja. Pitäisikö sitä ehkä ennemmin käyttää sitä heittää toi torchi päälle ja niinku tääkin voin laittaa ihan samalla lailla. Nyt jos se vaikka vähän paremmin palais. No niin, palasin. Mä poltan mökkiä. Chlorine blood, missä vitun välissä mä... Niinku... Oikeesti? Mitä mun pitää tehdä, että mä... Jos joku tietää, kertokaa miten helvetissä nää veret saa pestyä pois, mutta... Mä en... O, ainakaan... Aha. Houseboat. Selvä. Mistä on tuo pikku lammikko? Lammikko on sellaisen. Ja tämä ei kerro nyt yhtään minulle mitään, että miten pestän nuo veret pois. Tuota... En minäkään siitä infektiota osaamisen. Vissii kai. Mitäs tässä nyt tehdä sinänsä kivasti? Mitä mä nyt on jo tehty? Mikä... En... Aijaa. Että sillä tavalla. Niin, tietysti... Tietysti... Ei, ei, miten vittu nää deletoida? Ei, vittu. Ihan väärinpäin. Ah, tossa torju. Minä en halua rakentaa tällaista. Ei. En halua. Voi vittu. Noi. No ja. No jos tämä nyt olisi ollut... Silleen hienosti mennyt niinku suunniteltuna, niin... Tämä olisi mennyt hienosti... Ei vittu, menee ympäri taas. Ympäri. Olisin laittanut sen hienosti... Vaikka... Näin. Se on hieno portalkin vielä pääsen molemmista... Molempien reittejä. Tähän nyt tällainen kiva pikku mökkäilyä. Missä on ikkuna, mistä... Kannibaalit voivat
hyppiä sisään ja sitten niin tota sitten luonnollisesti oltaisiin laitettu tällaiset sitten seinät. Tuohon on koko matkalta tonne ja sitten olisi hieno suojapaikka ollut, mutta tämä nyt vähän kusahti. Mitä helvettiä lisäännyttekö te siinä? Ei nyt ei kyllä niinku... Vittu, onks nää elukat ihan idiootteja? Okei, elikkä helppo tippi, miten tässä pelissä saada eläimiä metsästä. Vittu, teet vaan notskii jonnekin, ne juoksee itse sinne. Koska ne on vittu idiootteja. Legit. Kyllä. Niin kuin sanottu. Joo, tossa kohtaa tää peli kaipaa vielä vähän ehkä pientä parantelua, mutta... Plus sitten olisi hyvä tietää, että jos näitä pystyy jollain ylimääräisiä rakennelmia poistumaan, koska tää nyt on aika perisestä tällainen ja... Täytyy tutustua, jos löytyy jostain ohjekirjoista vinkkiä tuohon ja... Nyt näyttäisi siltä, että noita... juokse sitten sinne alle. Jotenkin kun se on... Joo. Nyt tämä ei... Tätä ei lasketa pelialueeksi. Okei. Okay. Selvä. Totally legit. Mitäs vittuu? Joo, ei tää nyt... Joo, ei teitä ei voi luultavastikaan kiinnostaa. Mä räpätän näitä vittu toisen hirveen beissiä näin poispäin. Jotenkin kun se ei käytäis niinku... On nyt tapahtunut yhtään mitään, et niinku... Jos oikein ymmärsin kaverilta, jolta tän sain, niin 15 minuutissa pitäisi alkaa tulla 10-15 minuutin sisään näitä kanibaaleja, mutta täällä ei nyt ole näkynyt tavallisia pupujusseja. Että tuota... Tää nyt ei oikein... Joku nyt vähän mättää. Tehäpäs... Sillä tavalla, että pystyykö... Ei. Ei pysty noita yhdistämään. Aha. Mitäs hieno on... Täh? Ei kyl... Aha. Ei kyl... Just. X-Beer. Okei. Okay. Niinku... Vähän niinku... Joo, viinaa et sä poistettu. Kyllä hyvä. Boos. Ihan vitusti viina. No aika... Otetaan ainakin kännit päälle sen muuta. Ei noista saa mitään. Crafted Axe. Selvä. Tuo niinku ei oo mitään, se on toi. Aina kun et saa yhdistettyä näistä. Ei, nyt tuo jotain painettu vitoilla. Siis joo, noin. Tällä lähetään.
onko tää missä minkä näköistä ilman suuntia. Tässä keskipäivältä, eli itäpohjanella. Joo, jos ne nyt tänne kanibaalittu tänne, niin lähdetään niitten perään. Katsotaan nyt, jos mitä me löydetään täältä. Koska nyt ollaan pyöritty tossa vähän liikaa. Ja totta kai me löydetään valmis kylä. Vittu 30 metriä, 50 metriä sen meidän tekemän tukikohan vieressä. Tää on tosi hyvä. Ehkä ois kannattaa lähteä vähän pöräämään tähän ympärille. Katsotaan mitä täällä löytyy. Tää on niitä kanibaalien beissi. Mitä paha missä mainita? Heippa! Aijaa! Apua! Ai vittu! Mitä helvettiä? Aijaa! Okei. Fikkari. Missä? Vitussa. Niinku. Ollaan. Mä muistan, että joo. Tämä paljon parempi. Fikkari ei niin hyvä. Ai niin, kun me tarvitaan. Sentäs. Vitun tennispallot. Tää menee syvemmälle, eikä silloin me mennään pintaa kohti, eikö? Eiks tää ihan solid logic? Tottahan toki. Mitä täältä löytyy? Mitä jos tästä batterit loppuu tästä taskulampusta, niin sit mua vituttaa. Mitä vittua? The fuck? Ai saat! Mitä vittu? Ai jaa. Sanoin, että tästä loppuu ei vittu loppuks tästä batterit. Ei saatana sano, että tästä loppuu batterit. Mitä vittua? Ei helvetti. Musta on tollanen ja mitä helvettiä tää taskulamppu tekee? Ei helvetti, mitä vittua? Ei tämä tämmönen ole yhtään hyvä. Minkä takia ei? Okei, siis jos joku tietää, niin onks tää niinku pelin kuuluva juttu vai ei, mutta tää on ihan vitun harrottava. Sen mä ainakin tiedän. Joo, tosiaan nyt tätä, mikä toi oli?
how feel I should change to this. Okay, okay. Nothing wrong. Vittu, se on taas toi tennispallo. Voi vitu tennispallot. Okei, okay, joo. Sitten alkaa tuntuu, että mä haluun vittuun täältä. Tää on vähän turhan pimeetä. Vaikka mä... Kuis röikkuu? Hei. Vaikka mä nyt normaalisti... Ei vittu! Ei helvet, ei vittu! Jumalauta, mikä vittu sun ongelmas on? Jumalauta! Ei helvet, monta kättä sun jätkä on. Ei mitään helvettiä sit. Kuvittelisin, et niinku... Niinku... Jos tapoin yhden teistä... Zero fucks given. Right. Mä tästä ehkä... Siin tapauksessa... Lähen vittuun! Jalujaa! Moi! Ja mitä... Mitä helvettiä? Niinku... Ja niin tässä pitää niinku... Vähän niinku loikkii yli. Tääkin nyt ei näytä kovin... ...hehkeältä. Aha, tota laukkuu niinku et voi. Oh. Ette niinku pysty osum... Just. Suck on that. Okei, okay, elikkä Joo. Tällainen tarkku matkalaukku tippu joka puolelta. Ah, oh, valoa, yes. Wow. Selvisin. Nyt tätä tarvitaan enää sukkeria. Joo. Mitähän tästä pelistä nyt pitäisi niinku sanoa, koska nyt ois varmaan aika hyvä aika lopettaa ja tuolla meidän tukikohta näkyykin. No, rakennussysteemi on ihan jees. Et se kaipaa vaan vielä päivitystä. Esimerkiksi poistaa näitä mitä vahingossa tulee laitettua tai sitten toi vastakkaiseen puoleen pyörittäminen olisi ihan kiva ominaisuus olla. Toi hämmentävä ääni, mikä tästä sitten koneen raadosta tulee, on... You know... Tää on tippunut vittu jo 2 päivää sitten.
Ei se generaattorit enää jaksa pyörittää mitkään. No et elukoit on tässä lievästi, no jo tarpeeksi, mutta no vähän tyhmiä. Tyyli juoksentelee to notskiaan silloin tällöin ja niin poispäin. Mä määrittelisin se vähän tyhmäksi. Puut juoksentelee karkuu. No. Vielä vähän kehitysvaiheessa, joo, kyllä se nyt ymmärtää toisessa kaltevassa maastossa. Ehkä sellainen olisi ihan jeesit, kun hakkaat tähän puuhun kaatumaloven, että se puolet, mikä sä lyöt ensimmäisenä, niin sille puolelle se kaatus, koska sillähän käytännössäkin menee puun kaataminen. Itessään niin näyttää ihan hyvältä. Tietysti ne on tällaisia näkymättömiä tasoja. Ja näin poispäin. Mielenkiintoinen iso juttu. Toi ehkä voisi olla hyvä korjata. Pientä heittoa siellä on täällä nyt. Pikku tirpuus, tos kiva saada kans jotain, koska tyli höyheniä tekee jousipyssyä tai jotain. Ja tosiaan, että on joidenkin tavaroita tai siis rakennelmien purkaminen olisi sellainen hyvä juttu. Hyvä ominaisuus, mutta ei niin. No, on tietysti pakollinen niin sanotusti. Ja sitten tosiaan tutoriali tähän pesemiseen ja tällaiseen olisi niin kuin, esimerkiksi tätä valikoista ei löydy mitään, mikä liittyisi näppäinyhdistelmiin tässä vaiheessa. Eli se ei paljon tässä kohtaa auta. Se olisi hyvä saada, mutta kyseessä on kuitenkin alfa-peli, että niin kuin, mitä tässä nyt kun näkee, niin ihan hyvä pohja. Mutta esimerkiksi nämä vastustajat, joissain tapauksessa täysiä idiootteja, ei niinku mitään haastetta, niin kuin nähtiin äsken, tai sitten niinku kaksi lyöntiä vittu sä oot kuollut, eli pientä stabilointia tuota taistelujärjestelmään, niin kyllä mä sanoisin, että tietysti joo, no, lisää rakennelmia, tällaisia selitykset näihin ansoihin ja näin poispäin, mutta siis pohjana hyvä peli, mutta mä en nyt muista tällä hetkellä mitä tämä maksoi Steamissa, mutta mä odottelisin vielä vähän aikaa, että mä sain nyt testata kaveriaccountilla, mutta en välttämättä menisi ostamaan vielä tässä vaiheessa itselle, ellei ole alennuksessa. Mutta kun tiedetään nämä alfa-pelit, niin ne on aina alfoja. No. Enköhän minä mene paistelemaan liskoa tänne notskin ääreen ja rupee vetää torkkuja ja sen jälkeen ehkä mene tapattamaan itteni tonne takaisin luolääkärin ja resursseja, että eiköhän tää video on ollut tässä tällä erää, että kiitoksia katselusta ja muistakaa subata ja pistää kommenttia, klikata likea ja dislikea, vähän mitä itse tykkäätte. Että kun nyt ajattelin kirjoittaa illan päätteeksi tällaisen videon kirjoitin tästä tässä, kun ei parempaa tekemistä ollut, tai se parempaa tekemistä on aina, mutta kun nyt tuli jotain näitä ensikatselmia tästä mieleen. Tai voisitte aloita nähdä. Mutta ei siinä mitään. Helsun 89 lokkaa pihalla.